metriä, kolme parasta 5/6 ajettavaan finaaliin, lähtökäsiohjelman mukainen ja runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, sisältä pyrkii puolustamaan yksi Sao Noi, mutta ulkoa tullaan kovaa. 3 Jövras Joker ja 4 Kens Carlos Jövras Joker ensiksi kärkeen, Kens Carlos ulkopuolelta edelleen. Yksi Sao Noi sisällä nyt näin ollen 3. 9 Melby Helios 4. Toista rataa puolestaan vetää 5 Nemeä Katoo, sen takana toisessa ulkona taivaltaa matkaansa puolestaan 2 Got to Go. Sitten sisällä 5. on 10 Galileo Way, toista rataa 3. 6 Lake Diana. Nyt Tapio Perttusen ohjastamana tämä 3. eteenpäin, avauspuolikas 13.2. Sisältä nousee toiselle suosikki 1 Sao Noi. Ja 3. kautta tulee vetoapu eteen, kun 6 Lake Diana kiertyy toisen radan veturiksi ja näin parjon on valmistuu. Kärjessä 4 Kens Carlos, rinnalla 6 Lake Diana. Toinen pari 3 Jövras Joker ja 1 Sao Noi. 3. pari 9 Melby Helios, 5 Nemeä Kato. 4. pari 10 Galileo Way, 2 Got to Go. Sitten 5. ja viimeinen pari siinä 8 Melindeses, 7 El Kazam. Siivouskymppi yhteistyössä Kuuma Cupin karsinnassa. 3 parasta loppukilpailuun. Kierros täyteen Kens Carlosin tahtiin 16.3. Toisella 6 Lake Diana. Takaa 5. ulkoa 3. rataa. Tarjolla nyt numero 7 El Kazam. Se etenee kohti kärkeä. Johtavan takana 3 Jövras Joker. Toisessa ulkona 1 Sao Noi. 3. ulkona 5 Nemeä Katoo. 4. ulkona 2 Got to Go. 3. etenee edelleen 7 El Kazam. Vetoapu tulee eteen. Toisesta ulkoa 3. 1 Sao Noi. Sisällä 3. 9 Melby Helios, 4. 10 Galileo Way ja 5. 8 Melindeses, kun takasuoralla viimeistä kertaa Olli Koivusen kipparoima 4 Kens Carlos kärjessä. Toista rataa puolittain rinnalla 6 Lake Diana, 13.2 on 3. väliaika, tempo on nyt tuimempaa, Sao Noi yrittää 3. 5 Nemeä Katoon toisessa ulkona, 3. yrittää myös 7 El Kazam, johtavan takana on 3 Jövras Joker, 3. sisällä 9 Melby Helios, El Kazamin kiri ei 3. kanna, se ei pysy kärjen tahdissa, Nemeä Kato vaihtaa näin ollen Sao Noin taakse 300 metriä maaliin tasaistaan kärjessä. Siellä on 4 Kens Carlos. 6 Lake Diana tekee hyvää esitystä rinnalla. 3. 1 Sao Noi. 4. kirin 5 Nemeä Katoa johtavan takanaan bussissa 3 Jövras Joker. 4 Kens Carlos kuitenkin pitää tilannetta hallinnassaan. 3 Jövras Joker saa mahdollisuuden, mutta laukkaa näin. 2. 3. matissa ovat Melby Helios sekä Nemeä Katoa. Voittaja 4 Kens Carlos. Yksitoista kahdeksan viimeiset 500 metriä lähdön 7 esittelyyn, nyt aikaa 11 minuuttia. Lähdön 6 voittaa 4 Kens Carlos, Olli Koivinen tuloksella 13.9.
lähdön 6 yhteistyökumppanille Siivous 10. Ja siinä käynnistyy myös Kuuma Cupin karsinnat. Ensimmäisen karsinnan voittaa 4 Kens Carlos. Four Roses Table on omistaja ja kasvattaja, Harri Koivonen valmentaa ja Olli Koivonen ohjastaa voiton, joka irtoaa tuloksella 13-9. Oikein lämpimät onnittelut. Täällä Vermossa kuulostaa siltä, että tämä turkulainen on sulattanut myös Vermon yleisön sydämet, Kens Carlos ja Olli Koivunen. Kuuma Cup -karsintavoittaja. Eilen karsinat ravattiin Oulussa ja nyt sitten Vermossa. Onneksi olkoon, Olli. Kiitos paljon. Mä oon tänne mun muistiinpanoihin Kens Carloksen perään kirjoittanut, että tykkäsin viime esityksestä, mutta tykkäsin aika kovasti myös tästä. Miten sinä sanot? No joo, ihan totta mitä puhut, että Carlos teki perjantai Turussa tosi hyvän juoksun ja vaikka hävisi, niin hävisi hyvällä hevosella ja tänään oli, sitten nähtiin vielä paljon parempaa Carlosta, että se varmaan teki hyvää just, että se startti oli ollut siinä perjantai ja nyt sitten taas tänään, niin hevonen oli tänään jotenkin ekstra latautunut ja hyvän tuntunut. Joo, eli se lähellä ollut startti jollain tavalla niin kuin toi kenties hevoseen semmoista hyvää sykettä. Just näin, ja että tässä oli just oikein määrä päiviä sillä palautuu ja kuitenkin sitten niin kuin herkistyi tähän starttiin, niin tänään se oli huippuhyvä. No nyt totta kai karsintavoittajana se tulee saamaan hyvän lähtöradan finaaliin. Ne tuolla ysin lähdön jälkeen treffataan sitten, mutta 5.6. se finaali. Mitä se sitten tuolle ajallisesti teille merkkaa? No varmaan oikein hyvä just, että se pysyy starttirytmi hyvänä tasa ja ei mitään mielenkiinnolla lähdetään sinnekin. Että Carlos on nopea startista, niin kuin se tänään näytti ja otetaan hyvä paikka ja voitetaan finaali. No tämä on nyt niin kuin 7-vuotiaana jotenkin puhjennut kukkaa. Joo. Tai no, tämä on oikeastaan koko ikäs mennyt hyvin, että tällä on tosi kova statistiikka. Ura-avaus vaan mennyt sinne 4-vuotiskaudelle, että tällä oli 2-vuotiaana pikkusen ongelmia jalkojen kanssa, mutta niistä kun selvitty, niin nyt on pystynyt ajaa sitten paljon kilpaa ja hyvällä menestyksellä. No Olli, viikonloppuna Elitloppet, mikä on sun semmoinen ikimuistoisin Elitloppet-muisto? No kyllä se on ehdottomasti, niitä on 2 oikein, tai oikeastaan 3, että kaikki nuo voitot, mitä on päässyt ottaa tuota Elitloppet viikonloppuna, että Harper Hanoverin voitto tietenkin, se oli niinku semmoinen suurvoitto ja silloin sitä niinku ymmärsi jotenkin, että millaista niinku iso maailman touhu on, että ei sitä ollut täällä Suomessa oikein päässyt kokemaankaan semmoista, että kun tallialueella tulit, niin yhtäkkiä oli puku päällä olevia turvamiehiä piiritti sua ja kaiken maailman mediat halusivat ottaa haastattelua, että ei sitä niin oikein uskonut todekskaan, että on kraviurheilu tämmöistä, mutta kyllä se on se Sulvalla Elitloppet viikonloppu, niin kyllä se on mulle ainakin se vuoden kohokohtainen. Missä Olli viettää muuten Elitloppetin? Hevosen kärryille, että perjantai oli 2 ajettavaa ja lauantai 1, että se on hieno homma, kun pääsee sinne ajaa. Ihan mahtavaa. Sä sait äsken täällä isot uploadit. Mä luulen, että suomalaiset kannattaa sua myös siellä Hornan kattilassa Sulvallassa. Lämpimät onnittelut tästä ja tsemppiä viikonloppuun. Kiitos paljon. Kens Carlos oli Koivunen vielä kunnia kierroksellaan. Reilut 4 minuuttia aikaa lähdön 7 esittelyyn. Tulee järjestys 6. oli 4. Kens Carlos 9. Melby Helios 5. Nemeä katoo siinä myös Kuuma Cupin finalisteja. Voittajan kerroin 3,51 ja kertoimet 1,96, 12,54 ja 3,85. Kaksari kerroista 46,63. Kens Carlos kolmannen kohteen kakkossuosikkiprosentin 25, 6-5 arvo kolmen kohteen jälkeenstä 7,79 ja Toto nelosen lähtöarvo 6,54.